Rauhaa kaikille. Ja tervetuloa tähän sunnuntai-ehtoolliskokoukseen. Ja jospa rukoillaan alkuun tässä, pyytään siunausta tähän tilaisuuteen. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saamme sinun nimessäsi kokoontua tänä päivänä tähän sinun muistoateriallisesi Herra ja tähän kokoukseen Herra. Kiitos siitä, että sinä olet Pyhä Henkesi kautta meidän kanssamme täällä Herra. Sinä näet meidän jokaisen täällä Herra. Sinä tiedät, mitä kukin me tarvitsemme tänä päivänä, Herra. Ja kiitos siitä, että sinä olet täällä meidän kanssamme, Herra. Kiitos, Herra, että sinä siunaat meitä jokaista tässä hetkessä. Ja olet tosi totisesti meidän kanssamme, Herra. Kiitos, Herra, että jäät siunaamaan. Siunaa kaikki ne todistukset, puheet ja Markun saarna, Herra. Ja oikein väkevä pyhängen voima ja voitelu tähän tilaisuuteen. Aamen. Ja nyt meillä on semmoinen juhlallinen hetki tässä heti alkuun. Saamme suurata erään henkilön, Sakari Takalan, seurakunnan yhteyteen. Ja nostan kaikki ylös. Ja tämä on juhlahetki seurakunnan elämässä aina. Me kiitämme Herraa Sakarista ja hänen siitä, mitä hän on elämässään kokenut. Ja siunaamme kaikki tässä yhdessä. Taivaan Isä, me kiitämme sinua Sakari veljestä. Me kiitämme, että olet hänet pelastanut, olet uudistanut, olet tehnyt ihania asioita hänen elämässään. Herra, kiitos siitä, että hän saa kokea ja voi kokea, että tämä koti on hänelle hengellinen koti. Kiitos, täällä on hänen veljensä ja sisarensa. Kiitos, hän voi kokea, että hän on aivan kuin turvasatamassa, kun hän on seurakunnan keskellä. Herra, me siunaamme häntä tänään sinun väkevässä nimessäsi. Me kiitämme, että Pyhä Henki saa olla hänen elämänsä yllä ja sisällä, ja että hän saa kokea Jumalan johdatusta elämässään. Herra, siunaa hänen koko perhettänsä. Anna hän nähdä Jumalan tekoja perheensä keskellä, Herra. Kiitos siitä, että hän saa olla onnellinen sinussa. Ja Herra, kiitos siitä, että kaikkea sitä, mitä olet varannut hänen elämänsä varten, palvelustehtäviä, mitä onkaan, Herra. Kiitos siitä, että ne tulevat ilmi, hän saa palvella sinua, Jeesus, sinun ihanassa väkevässä nimessäsi. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinun puoleesi ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan nimessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Aamen. Minä olen tässä mietin, että mistä tuota ne sanoisin, että Viru Herra, että mikä olisi tuota, ja mikä, mistä minä voisin mainita. Ja tuli semmoinen heti tuota, yhtäkkiä sanama kirkkaalta taivaalta. Semmoinen pelko, kun missä ajassa me elämme. Minäpä luen nyt tästä Jesaja 41:10. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Älä arkana päilylle, sillä minä olen sinun Jumalasi.
Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Amen. Eli katsotaan, missä ajassa me tänä päivänä elätään. Meillä on jokaisella ollut tämä korona, joka on nyt meitä pelottanut jokaista. Ja ihmiset ovat tosiaan tänä päivänä pelossaan. Ja minä puhun tässä itsellenikin, minä olen erittäin arka mies ja pelkää ja värkkää ja tuota, niin kaikkea tulevaa. Ja ajatellaan, että miten tänä päivänä uskomaton ihmiset, miten pelossa ne on. Mihin ne turvaa, kun ne on uskossa eikä ne usko Jumalaa, eikä ne ole pelastusta niillä. Niin mikä on niiden turva? Meillä on turva Jumalassa, me uskoon tultu, otettu pelastus vastaan. Meillä on turva Jumalassa, saamme luottaa joka päivä siihen. Ja pelko on semmoinen asia, että kun se tuota, niin kun ihminen pelkää, niin siinä vielä vihollinen pääsee sitten sitä kautta vielä koko ajan tuomaan semmoisia asioita eteen. Että mulla oli kokemus, minä voin kertoa, joskus kertonut, se oli silloin aikoinaan, mä menin 84, menin tuonne sinne Raamattuja, vein sinne, oli Venäjän puolelle. Ja nyt minun on jälkeenpäin huomannut, että minähän jo justiin niitä samoja reittiä ajettiin. Ajettiin Kiovasta Odessaa. Ja siellä mentiin sitten, siellä on valtavat nämä viljavainiot, siellä Mustamullan seutua oikein semmoinen vilja-aitta siellä. Siellä oli silmän kantamattomia niitä laajoja peltoaukeita. Siellä mennään sitten tuolta, ne oikein vahvoja. Siellä tuli pelko sitten ja minä ajattelin, että hei, missä minä onkaan. Iski pelko päällä, vanhalla autolla liikkeellä, Raamattuja tuolla kyyvissä, ja kun niitä siihen aikaan ei ole saanut sinne viiä niitä. Ja koko ajan pelko päällä, helikopterit lenti välillä meidän päällä siinä seurasi meitä. Ja iski aina semmoinen valtava paniikki päälle siellä ja ei muuta kuin rukoilla. Ja rukoilin ja Herra aina auttoi siinä hetkessä. Sitten kun vihollinen niin me alas vielä kaikki tosiaan, että vanhalla autolla sä hajuat, miten sä tältä pääset pois? Mutta se on meidänkin elämässä montako iskyä se paniikki ja pelko päälle, niin vihollinen on sitten, että meidän pitäisi heti tehdä stop. Nyt ei yhtään, ja rukoilla Jumalaa. Ja pyytää heti, että se katkaisee sen. Ja varsinkin minä olen huomannut, että yöhetkenä, kun sinä pelottaa ja pelkää, niin silloin se vihollinen tuo kaikki sellaiset asiat eteen. Mutta tosiaan, että meillä ei ole mitään, meillä on turva Jumalassa. Ja me saa olla siitä tuota, niin tosiaan onnellisia ja iloisia siitä, että me on otettu se pelastus vastaan. Ihmiset tänä päivänä pelkää. Ne pelkää joka puolella. Tuo tilanne meillä pelätään nyt on tämä sodan pelko meillekin tullut tässä. Mutta kun turva on Jumalassa, niin ei meillä ole mitään hätää. Silloin Raamattu puhuu monessa kohdassa, että Jeesus on täällä pelkää. Ja ajatellaan, miten opetuslapsetkin inhimillisiä, kun olivat siellä myrskyällä merellä veneessä. Vaikka Jeesus oli siinä veneessä, ne pelkäs. Meidänkin Jeesus on koko ajan meidän vierellä siinä. Tapahtui mitä tapahtui. Ja minä vielä palatakseni sille reissulle, jonka me tehtiin, niin siellä kyllä rukousmaista, mä en koskaan niin paljon rukeillut kuin siellä. Mutta ja huomas, että Herra auttoi, Herra kuuli. Ja se oli meidän matkassa siellä koko ajan. Ja sitten mä oikein siunas nyt ajatella tänä jälkeenpäin, että se Raamattu määrä, mitä me saatiin sinne Ukrainaan viiä, niille uskoville, ne on siellä. Tänäkin päivänä siellä on uskovia paljon ja meidän pitää muistaa niitäkin rukouksin. Evankeliumi menee eteenpäin. Minä vieläkin ajattelen näitä uskomattomia ihmisiä, että mihin ne turvaa. Jotkut turvaa rahaa, mutta kun nyt omat rahakin menee, niin kuin tuollakin, ei saa pankkiautomaatista enää rahaa, mikä sitten on? Mikä sitten seuraava, johon ne voisi luottaa? Ei ole kuin Jumala, johon voi luottaa. Ja se auttaa, se kuuluu meitä, koska Jeesus sanoo, että minä olen teidän kanssanne aina, maailman loppuun asti. Hän on meidän vierellä, hän on kuuluu ja näkyy, että niin kuin Raamattu sanoo, että hiuskarvakaan ei putoa meidän päästä ilman Jumalan sitä tietämättä. Siinä mielessä niin kuin parempaa on eessäpäin, että kun Jeesus sanoi, että me tekemään meille sitä sijaa valmistanut. Ja me ollaan matkalla sinne ja siellä ei pelätä mitään.
Siellä on jatkuvat juhlat ja ilot. Teille kaikille veljet ja sisaret ja oikein hyvää ehtoollissunnuntaita. Me olemme olleet äärettömän armollisen sanoman ääressä. Se rohkaiskoon meitä kaikkia tänään. Panemaan turvaamme häneen, joka seisoo meidän kanssamme ja rinnallemme ihan loppuun asti. Monia vuosia sitten me teimme matkan Israeliin. Menimme linja-autolla Euroopan halki. Meillä oli ryhmä ja menimme Ateenaan ja sieltä sitten laivaan ja laivalla Haifaan. Linja-auto oli mukana. Ja siellä viikonpäivät kierselimme Israelissa, kävimme tutuilla paikoilla, missä yleensä turistit käyvät. Ja sitten ajelimme takaisin ja kyllähän nuoren ihmisen mielessä sehän on mielenkiintoinen matka kaikin puolin. Tänä päivänä kaikista nopeiten pääsee Israeliin, kun avaa Raamatun ja alkaa lukemaan sieltä, niin heti pääsee sinne jopa 2000 vuoden taakse ja kauemmaksikin. Ja minulla on ajatus tänään ollut sydämessäni voimakkaasti mennä teidän kanssanne Israeliin. Vähän niin kuin mielikuvitusmatka, mutta toisaalta ihan Raamatun perustuen. Ja minun mielessä on ollut aivan erityisesti eräs kaupunki Raamatusta Israelista, joka on nimeltään Kesarea. Kesarea esiintyy Raamatussa Uudessa testamentissa tai Apostolien teossa monenkin otteeseen ja siellä tapahtui suuria asioita ja haluan teidän kanssanne mennä tänään Kesareaan. Olen jo ottanut tavallaan yhteyttä sinne erääseen henkilöön, joka siellä asustaa nimittäin evankelista Filippukseen. Hän asuu Kesareassa ja olen ottanut yhteyttä ja sanonut häneltä, että tulee vähän väkeä vimpelistä. Ja hän ihan ystävällisesti ja sydämellisesti toivotti tervetulleeksi, että tervetuloa mukaan tälle raamatulliselle matkalle. Kesarea kaupunkina on mielenkiintoinen. Herodes Suurihan perusti Kesarean pari vuosikymmentä ennen Jeesuksen syntymää ja se oli hyvin roomalainen kaupunki. On sanottu, että Jerusalem oli liian juutalainen roomalaisille. Ja kun Herodes Suuri rakennutti tuon kaupungin, siellä oli kaikilla mausteilla sitten, mitä roomalaiset saattoivat kaivata ja haluta. Ennen kaikkea kaikista keskeisin kai siellä oli se suuri satama, joka oli ensimmäinen ihmisen rakentama satama, jossa oli aallonmurtajat ja kaikki hienosti. Se ei ollut luonnonsatama, vaan se rakennettiin. Ja makea vesi tuli sellaista kourua pitkin sieltä Karmelilta, että sitä ei vain pumpattu jostain kaivosta. Siellä oli hevoskilpa-ajoja, velodromi tai paremminkin hippodromi, ja sinne kokoontui paljon kansaa katsomaan, kun hevosilla mentiin lujaa. Siellä oli näytelmäpaikka, siellä oli amfiteatteri, jossa oli gladiaattoreita ja leijonia. Se oli kaupunki, joka näytti roomalaiselta. Tänä päivänä siellä on rauniot nähtävinä. Siellä on eräs kivi, jossa lukee Pontius Pilatus, on kaiverrettu kiveen, eli todisteena siitä, että hän on ollut ja ennen kaikkea vielä tämä Juudean maaherra, hän asui siellä Kesareassa, ei Jerusalemissa, vaan Kesareassa. Monia tällaisia asioita sieltä löytyy ja tänä päivänä, jos menet Kesareaan, niin se ei näytä juutalaiselta kaupungilta. Se asuma-alue on paremmin kuin Floridaa. Hienoja rakennuksia, rikkaat asuvat siellä Välimeren rannalla. Apostoli Paavali vietti 2 vuotta Kesareassa vankilassa, ennen kuin hänet lähetettiin sitten keisarin luokse. Kesareassa kuoli eräs Herodos, kun enkeli löi häntä. Muistatte Raamatun kertomuksen. Kesarea oli myöskin tämmöinen varuskuntakaupunki. Muistamme erään sotilaan nimeltä Kornelius, joka tuli uskoon, täytyi pyhällä hengellä ja oli ensimmäisiä pakanataustaisia, jotka kastettiin Uuden liiton kasteella. Ja siellä Pietari kävi, siellä kävi Paavali, niin kuin jo mainitsin. Se oli merkittävä paikka monella tavalla, mutta ei vähiten sen tähden, että me löydämme sieltä tämän Herran palvelijan evankelista Filippuksen.
Joku sanoi, että hän on ainoa Raamatun evankelista, joka mainitaan nimeltä. Mutta tulipa tänä aamuna vain mieleen, että Paavali kirjoitti Timoteukselle, että tee evankelistan työ. Timoteus oli evankelista ja todennäköisesti myöskin Stefanus, vaikka sitä ei mainita. Mutta samanlaiset merkit olivat heidän elämässään. Kun me menemme sinne evankelista Filippuksen kotiin tänään, niin ensimmäinen ajatus voi olla mielessä, että riittääkö häneltä aikaa? Hän on Jumalan palvelija. Jumala on käyttänyt häntä valtavalla tavalla. Niin kuin Paavali sanoi, että jatkuvaa tunkeilua luonani. Kyllä se varmasti oli myöskin Filippuksen kohdalla. Mutta yksi asia on niin hyvä tässä, että Filippus ei ainakaan ollut puhelimessa. Kännykkä ei pirissyt siihen aikaan. Ja kun me menemme sinne, hän avaa meille oven. Ja ystävällisen näköinen ihminen avaa sen oven. Me katselemme, siinä hän on Jumalan ihminen. Mutta hän on ihminen, niin kuin mekin. Raamattua sanoi, että Elia oli yhtä vajavainen kuin mekin. Hän on samanlainen kuin me. Ja kuitenkin hän elämässä on tapahtunut valtavia asioita. Mielelläni menen sellaisen miehen luokse. Ja jotenkin kun luen Raamattua, välittyy sellainen kuva, että tämä ei ole vain koti. Tämä on toimintakeskus, tämä on majatalo, jossa Herran palvelijat tulevat ja oleskelevat siellä pitempäänkin. Eli se kertoo siitä, että ei ollut vain Filippuksella näky, vaan myös hänen vaimollansa. Ei se muuten olisi onnistunut. Heillä oli näky Jumalalta. Heille sai tulla, heillä sai olla vaikka vimpelistä. Ja me menemme sinne. Ja hän tervehtii meitä iloisesti, astumme sisään, katselemme. Ei nyt mitenkään niitä erityisen varakasta, mutta tämä on koti, täällä on hyvä olla, täällä on Jumalan hengen läsnäolo. Ja rouva kiiruhtaa sieltä keittiöstä meidän luoksemme. Hänen mukanansa tulee sellainen ruuan tuoksu, hän on valmistamassa jo meille tai itämaista hienoa ruokaa. Ja Filippus esittelee vaimansa, kaikesta näkyy, hän rakastaa vaimansa. Ja sitten hän esittelee omat lapsensa ja sieltä tulee neljä tyttöä. Neljä tyttöä. Ylpeä isä sanoo, nämä on mun tyttäret. Ja sitten hän sanoo, tiedätkö, ne on kaikki tullut uskoon, ne on kaikki käyneet kasteella ja kaikki nämä tytöt on täyttyneet pyhällä hengellä. Ja kun tänä iltana rukoilemme ja ylistämme Herraa, niin voi olla, että jonkun kautta tulee profeetian sana, koska heillä kaikilla on profeetian lahja. Ja koska ne ovat nuoria, niin he janoavat pyhää henkeä, he janoavat armolahjoja. Juuri sen tähden, koska nuoruudessa se on valtava jano ja kaipaus. Kiitos Herralle. Me olemme siellä. Ja mun mieleeni nousee se kysymys, miksi tämä mies on täällä Kesareassa? Miksi hän ei asu pyhällä vuorella Jerusalemissa tai jossakin erämaassa kaukana, jossa kuulee ihanasti Herran ääniä ja kukaan ei pääse häiritsemään? Miksi hän on siellä? Ja mä uskon sen tähden, tämä mies on saanut sisäisen kutsun Jumalalta. Hän on evankelista. Hänellä on halu viedä evankeliumia eteenpäin. Hän haluaa voittaa sieluja Herralle. Hän on täällä sen tähden. Hän on saarnannut juutalaisille, hän on saarnannut samarialaisille, hän saarnaa kyllä roomalaisillekin. Siksi hän on täällä. Ehkä hän on pysähtynyt hetken elämässänsä, koska hän haluaa kasvattaa perheensä, tyttäret. Hetki ollaan paikallaan, sillä koti ei ole hänelle sivulause. Mutta hän on viisas mies. Ei ole ihme, että kun hänet valittiin sinne Jerusalemin diakoniksi, niin hänellä oli hyvä todistus, hän oli henkeä ja viisautta täynnä. Hänellä on elämänhallinta kohillaan. Nyt kasvatetaan lapset, tarjotaan heille Kristusta. He saavat palvella nähdä Jumalan palvelijoita. Meille saa tulla Jumalan papit, koska minä haluan nähdä, että minun lapseni näkevät, mitä on, kun palvelee Herraa. Ja millaisia asioita Herra tekee. Mielelläni minäkin taidan jäädä vähän majoittumaan sinne Kesareaan. Mä mietin näitä asioita. Ja se yksi kysymys oli, tässä kaupungissa asuu Pontius Pilatus. Mitä minä teen, jos mä kohtaan sen Pilatuksen? Mitä mä sanoisin? Tai mitä tämä Filippus sanoisi maailman evankelissa tälle Pontius Pilatukselle, jos hän tulisi vastaan, saarnaisiko hän hänelle evankeliumia?
Se on mielenkiintoinen kysymys, koska me yleensä, kun me puhumme ehtoollisiin liittyvistä asioista ja pääsiäisen asioista, me mietimme sitä, että olisiko Juudas Iskariot voinut uudistua uskossa, tulla takaisin Herran tykö, hän joka kavalsi Jeesuksen. Mutta entäs Pontius Pilatus, joka tuomitsi Jeesuksen? Siis vaikka kuinka hänet olisi kavallettu, mutta Pontius Pilatus oli se henkilö, joka antoi tuomion ristiinnaulitaan. Hän oli suuremmassa vastuussa. Mitä jos sä kohtaisit Vimpelin kadulla tällaisen ihmisen, että kaikkien ihmisten joukosta on yksi ihminen, joka on antanut tuomio, että Jeesus saadaan ristiinnaulita, kuoleman tuomio, pankaa täyteen. Mitä sä sanoisit sellaiselle kaverille? Tarjoisitko sä evankeliumia? Ja kun mä mietin näitä asioita, niin mietin myöskin sitä ristin ryöväriä, joka on siellä ristillä, joka sanoo, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Ja Jeesus kääntyy hänen puolensa niin paljon kuin hän pystyy siinä ja sanoo, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Kuinka moni olisi lausunut niitä sanoja tuolle ryövärille, joka oli ansainnut kuoleman tuomionsa, niin kuin hän itse myönsi. Ja siellä saattoi olla omaisia siellä Golgatan kummulla, jotka olivat menettäneet rakkaansa. Ja hän näkivät melkein kiitollisena siitä, että tuo mies kuolee. Koska hän on tuonut meidän elämämme niin paljon tuskaa. Olisiko riittänyt armahtava asenne, että olipa hyvä, että hän löysi Kristuksen rauhan. Nämä on merkillisiä asioita. Corrie ten Boom, hollantilainen evankelista sisar, saarnaa Saksassa sodan jälkeen evankeliumia rakastavasta Jumalasta. Kokouksen jälkeen hänen luokse tulee Ravensbrückin keskitysleirin vartija, sama keskitysleiri, jossa hän itse Corrie ten Boom oli hänen sisarensa, ja hänen sisarensa kuoli siellä. Ja tämä tulee, tämä entinen vartija, hän tunnistaa tutut kasvot. Tämä tulee ojentaa kätensä, minä tulin pyytämään sinulta anteeksi. Ensimmäinen ajatus Jumalan ihmisellä, Herran palvelijalla, luuletko, että pelkällä käden puristuksella sinä kuittaat koko sen asian? Ensimmäinen tunne. Mutta sitten hän mietti Jumalan ihmisenä, jolle minä annan anteeksi, minullekaan ei anneta anteeksi. Herra, anna minulle voima ojentaa käteni. Hän pyytää Herralta sitä ja hän ojentaa kätensä uskossa ja mies tarttuu käteen, hän kokee, ikään kuin voima menee hänen kehonsa kautta. Hän kokee sydämestä, minä pystyin antamaan anteeksi. Jos hän ei olisi sitä tehnyt, hänen koko palvelustehtävänsä olisi siinä. Me emme tietäisi yhtään mitään Corrie ten Boomista, joka oli aivan valloittava Herran palvelijatar, kerta kaikkiaan. Nämä on isoja kysymyksiä. Tämä menen yhden askeleen pitemmälle. Luterilainen pappi, Henry Gereke, saksaa puhuva, amerikkalainen sotilaspastori, sai tehtäväkseen äärettömän vaikean homman. Nürnbergin oikeuden istunnon jälkeen nämä päätekijät, natsit, johtajat, tuomittiin kuolemaan. Hänellä oli tehtävä kohdata nämä miehet viimeisen kerran. Hänellä oli mahdollisuus viedä evankeliumi näille miehille, tarjota ehtoollinen. Hän teki päätöksen, hän ei tarjoa kenellekään ehdollista, joka ei ole katuva. Nyt puhumme luterilaista papista. Hän kohtaa nämä miehet, muun muassa Hermann Göringin, joka sanoi, minä en voi. Jeesus on minulle niin kuin kuka tahansa välkky juutalainen, ei siis enempää. Hän tapaa itsensä ennen kuin tulee tuomio. Mutta oli yksi mies heistä, josta näyttää siltä, että padot murtuivat, ja hän oli Wilhelm Keitel, joka oli Führerin läheisin sotilasneuvonantaja. Tällä kaverilla oli jotain hengellistä taustaa. Ja kun tämä luterilainen pappi tulee hänen huoneeseen, siellä käydään keskustelua. Tämä mies tunnustaa Jeesuksen vapahtajakseen. Hän sanoi, hän toivoo, että Jeesus seisoo minun rinnalla loppuun asti, että minä tarvitsen häntä niin paljon. Ja ne viimeiset hetket täällä ajassa, kun hän oli siellä, ennen kuin lähti ikuisuuteen, tämä pappi rukoilee siellä sotilaspastori ääneen sen rukouksen saksan kielellä, jonka tämä Keitel oli nuorena oppinut.
Silloin kun me puhumme Jumalan armosta, jossakin tilanteessa joudutaan kysymään jopa sitä, että tarjoanko sitä? Onko se mahdollista vielä? Ja kun tämmöinen pieni puhtoinen sielu täällä Suomessa miettii, mä olen tehnyt niin paljon väärin ja Jumala ole minulle armollinen. Se on otettava vakavasti. Hän voi tuntea suurempaa syyllisyyttä kuin suuret rikolliset omassa pienessä sydämessään. Mutta mä haluan tänään sanoa, jos sinä kamppailet tämän kysymyksen kanssa, Jumala on armahtavainen, hyvä Jumala. Armon evankeliumia tarjotaan meille tänäänkin, niin kuin täällä alussa olemme kuulleet. Jumala on hyvä meille kaikille. Tämä on mielenkiintoinen sana. Kuinka paljon hyviä tekoja pitää tehdä, että pääsee taivaaseen? Kuinka paljon pahoja tekoja on tehnyt, ettei pääse sinne? Jokainen meistä tietää, hyvillä teoilla ei mitätöidä pahoja tekoja, vaikka kuinka paljon tehnyt hyvää. Ei saa niitä pahoja tekoja pois sillä tavalla, että mä oon kyllä ollut monessa mukana. Mä oon tehnyt hyviä asioita, oon. Eli kenellekään pahaa tehnyt. Näin ihmiset ajattelee, kun eivät tajua sitä evankeliumia, jonka sä tajuat. Että tässä ei auto meidän hyvyys eikä meidän pahuus, vaan Kristuksen armo, joka lahjana otetaan vastaan ja silloin se on meillä. Koska se perustuu Kristuksen täytettyyn työhön, ei meidän ansiomme eikä meidän onnistumiseemme. Ja sen tähden mä haluan tänään sinua vakuuttaa, lepää siinä armossa. Lepää siinä armossa. Ihminen, joka on synnin tunnossa, pelkää enemmän kadotusta kuin sotaa. Tämä on tärkein kysymys ihmiselle ja Suomessakin tänä päivänä. Minun suhteeni iankaikkiseen elävään Jumalaan. Mä palaan takaisin sinne Filippuksen kotiin. Miksi tämä kaveri on siellä? Hän kertoo minulle, että hän on saarnannut evankeliumia kaikissa näissä kaupungissa rannikolla. Raamattu vahvistaa 840 apostolien tekoja. Hän julisti evankeliumia kaikissa kaupungeissa. Hän aloitti Asdodissa, hän menee kaupungin toisensa jälkeen, joka paikassa hän julistaa Jeesusta ja lopulta hän tulee sinne Kesareaan, jossa sitten rouva ja tytöt saa vähän aikaa olla paikalla ja vähän soppailla ja nauttia elämästä toisella tavalla. Mutta mä uskon, että he nauttivat kaikista eniten siitä, kun näkivät ihmisten elämän muuttuvan. Hän julisti evankeliumia kaikissa kaupungeissa. Kuka on evankelista? Evankelista on ihminen, joka on saanut armoituksen lahjana Jumalalta. Evankelistaksi ei tulla tekemällä. Se on armoitus. Kaikki eivät ole apostoleita, kaikki eivät ole profeettoja, kaikki ei ole evankelistoja, kaikki eivät ole paimenia eikä opettajia. Se on niin kuin lahja. Mä voin rummuttaa rumpuja vaikka kuinka paljon, eikä minusta tule yhtään musikaalisempi sen tähden. Mä voin maalata vaikka minkälaisia tauluja, vaikka olisi minkälaista niin kuin lahjaa. Lahja on sellainen, jonka annetaan, sitä voi kehittää. Monet ihmiset voittavat sieluja, parantavat sairaita Jeesuksen nimensä, eivätkä ole evankelistoja sen uuden liiton käsityksen mukaan, mikä meillä on. Jeesuksen lahja tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön. Se on armoitus, johon sisältyy julistamislahja, julistaa evankeliumia. Me vähän yleistämme tätä asiaa, ei se niin paha asia, kun vaan sieluja voitetaan ja sairaita parannetaan. Anna mennä vaan. Mutta ihan jos tarkasti ollaan, se on armoitus, jonka Jumala antaa. Mutta me emme ole kiinni titteleissä eikä siinä tällaisessa asiassa väärällä tavalla. Mutta haluan vain sanoa, hän oli saanut Jumalalta tämän armoituksen. Ja hän innoitti muitakin voittamaan sieluja, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työ. Eino Ahonen sanoi joskus, että oikeastaan Eino Ahonen ennätti jo kuolleen, kun mä oon tullut uskoon, mutta mä oon lukenut jostain, hän sanoi näin, että kaikki ovat todistajia. Jotkut ovat julistajia. Se on lyhyesti ja hienosti kiteytetty. Kaikki ovat todistajia. Tämä mies oli todistaja. Kristittynä, uskovaisena, mutta myöskin sitten armoituksen puolesta. Hän julisti evankeliumia alueella, jotka tunnimme filistealaisten alueiksi. Ja se oli aina Jumalan kansalle vaikea alue, filistealaisten maa. Monta tappiota koettiin. Sama alue, joka kuului Daanin sukukunnalle,
Ja Daanin sukukunta jätti sen, minkä Herra antoi armonnassa heille. Jättivät sen ja menivät sinne pohjoiseen Genesaretjärvin pohjoispuolelle. Jos katsot Raamatun karttoja, siellä lukee Daan. Mutta se ei ollut se Jumalan suunnitelma Daanin sukukuntaa varten, vaan se alue, joka rajoittui sinne, siihen rannikkoon, jossa oli filistealaisia. Jumalan suunnitelma oli, että he voittavat heidät, ottavat sen maan haltuunsa. He antoivat periksi. Ja menivät jonnekin, missä saa olla rauhassa. Ikävä asia. Hän siirtyy jonnekin pois siitä tehtävästä kutsumuksesta, jonka Jumala oli antanut. Mutta tämä mies ei, tämä Filippus, hän julistaa, hän saarnaa ja hän voittaa ihmisiä Kristukselle. Meidät on kutsuttu tähän asiaan. Se on luovuttamaton mandaatti, mikä meille on annettu. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luodille. Ylipäällikön päivä käsky, se koskettaa aina meitä. Ja Jumala haluaa, että me teemme sen innolla ja uskon hengessä. Ja Jumala on meidän kanssamme. Me käymme vähiin, jos uusia kristittyjä ei synny. Meidät on kutsuttu tähän tehtävään. Me haluamme rohkaista toinen toisiamme, eikö niin? Joskus me kestää kauan, mutta siimaa riittää, Jumalan kiitos. Mutta rohkaistaan toisiamme tänä aikana, jos koskaan. Meillä on sellainen evankeliumi, jota tämä maailma tarvitsee. Mä kysyn häneltä Filippukselta. Miten sä tulit Astoniin? Hän vastaa mulle, että Herra tempasi mut sinne. Tempasi. Menitkö sä sinne, tuon Pentin kuorma-autolla vai millä sä menit? Ei kun Herra heitti mut sinne. Nämä on vähän arvoituksellinen nämä Jumalan miehet. Mä tiedän sen ja sä tiedät, että Herran henki tempaisi hänet sieltä kassaan menevältä tieltä. Hän siirti sinne Astoniin ja varmasti aloitti oikealta paikalta. Mä oon just siinä paikassa, missä Herra haluaa mun olevan. On se ollut kokemus ja mä luulen varmaan, että nämä tytötkin, kun ne kuuli ja tiesivät siitä, ja varmaan monta kertaa kysy isältä, miltä se tuntuu? Kerro vielä. Voitaisko mekin liikkua sillä tavalla? Ehkä ei, jos ei Herra armoa anna. Mutta tämä on mielenkiintoinen. Me uskomme, että Herra tempasi Haanokin taivaaseen. Me uskomme, että Herra tempasi Elian elävänä taivaaseen. Ja meillä voi olla vaikea uskoa, että Herra tempasee tuolta tonne, täällä maan päällä. Mä olen kohdannut ihmisiä, jotka on kokenut tämän asian. Se ei ole ylikirjoitettu tuossa sanassa, vaan just niin kuin se on. Mutta me emme jää siihen. Miksi hän oli siellä kassaan menevällä tiellä sen tähden, että hänen piti kohdata yksi ihminen? Tämä mies saarnaan sadoille ja tuhansille. Hän on suuren luokan mies, armoitus, mutta hänellä on aikaa yhdelle ihmiselle. Yhdelle ihmiselle. Siitä me voimme aina oppia. Minulla on aikaa sinulle, joka miettii Raamatun ääressä asioita, joka pohtii oman sielunsa ikuisuutta, että miten mun käy. On aikaa. Hän on siellä Samariassa, kun enkeli ilmestyy hänelle. Enkeli voi ilmestyä sinullekin. Ja sanoi, että mene kasaan menevä tielle, joka on autio. Ja kun hän menee sinne, Herran henki sanoi, että pysy lähellä noita vaunuja. Onko Pyhä Henki koskaan sinulle antanut kehoituksen sanaa? Ja sä oot pikkasen vähän niin kuin hakenut, ei nyt oikein kerkeisi. Ja sä oot kuitenkin alistanut sitten itsesi sen käskyn alle. Sä olet mennyt ja sä huomaat, Jumalan kiitos, että minä. Ja sä tajuat, Jumala halusi sua käyttää niin ihanassa tilanteessa. Sulla on kaikki avaimet. Ja mä vastustin, kun mä vähän, mitä sieltä tulee nyt. Ja sä menit. Ja tää kaveri kohtaa. Yksi mies menee vaunuilla kohti Afrikkaa. Kandake, kuningattaren hoviherra, eunukki siellä menee. Ja kuulee, että hän lukee Jumalan sanaa. Ja hän huutaa, että ymmärrätkö myös, mitä luet? Hän kohtaa yhden nöyrimmistä ihmisistä, joka sanoi, että kuinka minä voisin ymmärtää, ettei jollei kukaan minua opasta. Ja hän pyysi Filippusta nousemaan ja istumaan viereensä. Tämä on hieno kohta. Istu tuohon.
He molemmat katsovat kirjoituksia yhdessä. Hän on hoviherran vieressä. Mä ajattelen Filippuksesta. Ei hänellä riitä aikaa ruveta selittämään. Voi että kun oli hienot vaunut, oli silkkiä, samettia ja nahkaa. Voi että ne pyöri hienosti ne pyörät ja oli mahtavia hevosia. Kyllä oli mahtava. Että ihan niin kuin hukkuu koko ajatus. Niin olihan siellä se mies. Mä uskon, että hän olisi puhunut kestään muista kuin tuosta miehestä. Hän oli janosi Jumalaa, hän kaipasi pelastusta. Kuka on tämä, jonka syntyperästä hän miettii, että kuka on tämä lammas, joka viedään teuraaksi. Mitä tämä tarkoittaa? Onko tämä profeetta itse vai joku toinen? Ja kyllähän Filippus siinä hetkessä tiesi, että nyt mun on saarna tässä. Ja minä kerron sinulle, kuka on se lammas, joka on uhrattu kaikkien ihmisten edestä. Ei yksikään profeetta, ei evankelista, eikä kukaan muu. On vain Jeesus. Ja Raamattu sanoi, että hän julisti hänelle evankeliumia Jeesuksesta. Yksinkertaisesti. Siellä meni kastekysymyksetkin ja asiat siellä samalla. Ja sitten tämä mies sanoikin yhtäkkiä, että katso, tässä on vettä. Mikä estää kastamasta minua? Ja ajatusmaailmassa varmaan, että en varmaan kasta sinua, jolle sinä usko, että Jeesus on Jumalan poika. En kasta. Mutta tämä kaveri sanoikin, että kun niin sanoit, jos uskot koko sydämestäsi, niin se tapahtuu, kun hän vastasi ja hän sanoi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Ja vaunut pysähtyi. Miehet astuivat sinne alas. Oliko joku joki, vielä oli vettä. Sen vuoden aika varmaan oli, että vettä oli siellä vielä paljon. Ja hän menevät vyötärölle asti ja hän kastaa ja upottaa tämän hoviherran sinne kerta kaikkiaan. Ja he nousevat sieltä pois. Hoviherra on aivan ilotapissa. Hän on niin onnellinen ja sitten kun hän yrittää kertoa jotakin. Mihin se kaveri häipyy? Raamattu sanoo, Herran henki tempasi hänet pois. Mä ajattelin, että Filippus varmaan sanoisi meille, että kuule, mä luulen, että se hoviherra luuli, että mä oon enkeli. Kun mä katosin. Kyllä enkeli ilmestyi, mutta en minä ole enkeli. Yksikään Jumalan enkeli ei uudessa liitossa kasta ketään. Kyllä se on meidän tehtävämme on. Mutta se on kappale Jumalan seurakunnan historiaa. Ne on ihania asioita. Mä kysyn, sä olit siis Samariassa, mitä siellä tapahtui? Kyllä mä voin sen lukea Raamatusta. Hän sanoi, mä menin Samariaan. Mä olin juutalainen. Mun nimeni on kyllä kreikkalainen, Filippus tarkoittaa hevosta rakastavaa, jotain sellaista. He ottivat minun sanomaan vastaan, mä saanasin heille Kristusta, eli Messiasta, koska samarialaiset ovat puolijuutalaisia, he uskovat Messiaaseen. Ja minä saanasin ja minä pääsin läpi ja ihmisiä alkoi tulla uskoon. He ottivat Jeesuksen Kristuksen vastaan elämänsä. Ja sitten kun minä vielä puhuin siitä, mitä Jeesus teki hänen haavaissa kautta, me olemme parannetut. Alkoivat rammat kävellä ja halvatut nousta vuodeltaan. Osa heistä kannettiin sinne paikalle ja osa lähti kävellen omilla jaloillaan. Ja Raamattu sanoi, syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Tätä me odotamme myöskin Vimpelissä. Tai missä sitten kuljemmekin. Mutta mä en jää siihen nyt. Mä kysyn, miksi sinä tulit Samariaan? Ja hän katsoo minua ja sanoo, etkö sinä tiedä, jokainen, joka uskoo Jeesukseen, voi joutua tässä ajassa vainottavaksi. Hänen omat perheenjäsenensä, hänen sukunsa voi hyljätä. Uskonnolliset johtajat yleensä eivät koskaan tykkää elävästä seurakunnasta. Maalliset johtajat eivät pidä, jotka ovat liberaalia, eivät pidä meistä. He pitävät meitä fundamentalisteina. Etkö sinä tiedä sitä, että sä joudut kantamaan myöskin ristiä Jeesuksen nimen tähden? Tiedän. Ja niin tapahtui. Jos sä katsot sitä vainoa, joka puhkesi Stefanuksen surmaamisen jälkeen, se oli aivan kuin siinä ikään kuin portit avautui. Ja sen jälkeen niin uskaltettiin käydä käsiksi Jumalan seurakuntaa. Ja siellä sanotaan, että Saulus raateli seurakuntaa, kulki talosta taloon ja raastoi ulos miehiä ja naisia ja panetti heidät vankeuteen. Saulus sai kaikki oikeudet tehdä pahaa Jumalan seurakunnalle. Me emme tiedä siitä tuskasta kaikesta, mitä he kokivat. He lähtivät, hajaantuivat Jerusalemista sen paineen alaisena, jonka aloitti
uskonnolliset johtajat, ei roomalaiset. Saddukeukset, jotka eivät kestäneet sitä, että seurakunta julisti ylösnoussutta Kristusta, että Jeesus on Messias. Sieltähän se alkoi. Ihmiset hajaantuivat. Yksi asia on, Pentti puhui pelosta. Näyttää siltä, että nämä henkilöt eivät joutuneet pelon alle niin, että olisivat vaienneet siitä, mitä ovat kokeneet. Mihin tahansa he menivät, he julistivat evankeliumia. Mihin tahansa menivät, he julistivat evankeliumia. Joka tapauksessa me olemme menettäneet kotimme, mutta me kerromme sinulle, Jeesus rakastaa sinua, haluaa pelastaa sinut. Ei sellaista pelkoa, joka kahlehtii, minun täytyy suojella itseäni, ettei käy pahasti, vaan evankeliumi on niin läpinäkyvää minussa, että he saavat kuulla sen. Tuossa miesten piirissä, meillä oli hieno ilta tuolla torstaina tuolla, niin mä kerroin, eräällä paikkakunnalla kokoukseen tuli indonesialainen nainen, uskoa sisar. En tiennyt hänestä, en tuntenut häntä, myöhemmin sain tietää. Satuin tai paremminkin ehkä johdatuksessa puhuin marttyyriseurakunnastakin jotain. Enkä tiennyt, että siellä on sellainen henkilö, jolla on kokemusta, mitä se on. Kuulin myöhemmin, että ilmeisesti hänen miehensä ja hänen poikansa olivat uskon tähden kuolleet. Mä en olisi ikinä voinut kuvitella tuosta naisesta, että hän on menettänyt miehensä tai lapsensa Jeesuksen tähden. Hän oli niin täynnä iloa, niin myönteinen, paras kuulija kuin kukaan voi olla. Tapitti ja oli niin mukana. Ja kun kokous päättyi, sen jälkeen hän tulee minun luokseen. En muista enää sitä rukoilinko hänen puolesta, mutta hän tulee puhelimen kanssa ja hän on ottaa yhteyttä johonkin enoon tai setään Indonesiaan samalla hetkellä ja pyytää minua, antaa minulle sen puhelimen, että minä rukoilen nyt tämän henkilön puolesta, joka on siellä. Ja siellä vastaa joku ääni ja mä yritän heikolla englannin kielellä sitten hänelle puhua ja että mä rukoilen tässä nyt täällä ja rukoilin. Mutta se niin kuin spontaanisuus, hän olisi voinut vaipua niin alas kuin ikinä, mutta se elämän energia, mikä hänessä oli, se myönteisyys, se kiitollisuus, olla Kristuksen oma ja haluaa, toisetkin saavat kokea Jumalan apua, se oli se jotain. Ja mä yhtään ihmettelen, että nämä lähtiessään sieltä Jerusalemista, ne julistavat joka paikassa, ja se pikkasenkin on sitä, mitä tuo nainen oli. Se on kyllä aikamoinen kuva, kuulkaa. Aivan kuin uusi kuva. Hei, hän oli niin Kristuksessa. Ollaan rakkaat ystävät, oli edessäpäin mitä tahansa. Me olemme Jeesuksen omia. Ja ihan lopuksi, jokainen tietää tämän Filippuksen historian, että totta kai hän on tullut uskoon joskus. Olikohan yksi 70, jotka Jeesus lähetti, emme tiedä. Olikohan yläsalissa, me emme sitä tiedä. Mutta hengellä hän oli täyttynyt. Hän oli innokas. Ja Jumalan veljet, apostolit näkivät. Tuo mies. 7 mies. Hyvä todistus. Pyhä henki ja viisalta täynnä. He näkivät Filippuksen. Me pyydämme sinua palvelustehtävään. Me haluamme auttaa seurakuntalaisia. Diakonian tehtävässä. Jakaa. Meille tulee joka puolelta tulee avustuksia. Jumala seurakunnassa kaikki avaavat kotinsa ja tuovat seurakunnalle ja te saatte jakaa, että oikeudenmukaisuus tapahtuu, koska siellä oli jo nurinaa tullut, että mä en saa sitä, mitä tuo toinen. Ja piti huolen siitä, kaikki on tasa-arvoisia tässä seurakunnassa. Jokainen saa sen mukaan, mitä hän tarvitsee. Se oli mahtava asia. Ja parhaimmat veljet pantiin siihen tehtävään. Stefanos oli ensimmäinen, joka kuoli marttyyrinä, joka todennäköisesti oli evankelista. Jotain tässä on sellaista meille tänään. Meillä voi olla hyvä todistus. Me voimme olla henkeä ja viisautta täynnä. Jumalan sana kutsuu meitä siihen. Lopuksi Filippuksesta. Me emme tiedä hänen loppuansa. Hän asui Kesareassa. Ja siinä on se satama. Kuka tietää, vaikka jonakin päivänä hän astui laivaan. Ja lähti maailman ääriin viemään evankeliumia. Jumala, auttakoon meitä, jokaista Filippusta tänään tässä, että me voisimme suorittaa sen tehtävän, mikä meille on annettu. Herra itse, henkilökohtaisesti.
Pidetään armon evankeliumi sellaisena kuin se on tässä kirjassa. Me saamme hämmästellä Jumalan tekoja. Ihmisiä, jotka pelkäävät. Ihmisiä, jotka ovat ahdistuneita. Me olemme rukoilleet Ukrainan puolesta, mutta minä kuulkaa ajattelin sitäkin. Kuinka moni niistä venäläisistä, mä sanon pojista, pelkää kuollakseen. Pääsenkö mä ikinä kotiin täältä? Miten jos mun elämä päättyy tähän? Onko kukaan heille julistanut evankeliumia? Ukrainassa on niin paljon uskovia seurakuntia. Kyllä kieli riittää siihen välittämiseen. Evankeliumin välittää. Toivotaan, että kaikki tulevat tältä puolelle niin kuin hoidetuksi. Oli sitten maailman politiikka mikä tahansa, mutta että ihmiset voisivat kohdata evankeliumin sanan ja elämän muuttua. Siunataan tänään toinen toisiaan. Me kiitetään tästä lahjasta. Me saamme muistella Jeesuksen kuolemaa, hänen ylösnousemasta. Hän on meille tätä hetkeä varten. Meillä on mahtava tulevaisuus, niin kuin Pentti sanoo, parempaa on edessä päin. Jotakin todella suurta. Nyt pidetään kiinni lujasti tästä ja tämän kirjan sanomasta. Amen. Kiitos Herra tästä päivätilaisuudesta. Muistetaan näitä rukousasioita ja aiheita. Ja mä haluan rukoilla vielä. Seurakunnassa on aina henkilöitä, jotka sairastaa. Rukoillaan vanhusten puolesta vielä. Rukoillaan Hillevin puolesta. Ja muistakaa Helyä. No siinä on, kun Helykin pääsisi joskus autoon istumaan vielä. Että on siellä Paavelin vankeudessa, että jäsenet lähtee toimimaan. Että, ja muistakaa häntä myöskin. Ja on vaan moni muu sellaista, joka ei tässä nimeltä mainita, eikä tiedäkään oikein. Niin rukoillaan, että tämä väkevä parantaja, jota Filippus saarnasi, meillä on lupa saarnata. Taivaan Isä, ojanna kätesi, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja tapahtuu sinun poikasi Jeesuksen nimen kautta. Isä, tuomme kaikki nämä seurakunnan henkilöt, jotka enemmän tai vähemmän sairastavat, on kipujen keskellä ja heidän elämänsä on äärettömän rajallista ja rajoitettua. Me kiitämme siitä, että sinä ilmestyt heidän elämässään. Sinä kosketat heitä. Sinä parannat heidät, Herra. Kiitos siitä, että he saavat kokea, että Jumala ei ole heitä hyljännyt eikä jättänyt, Herra, myöskään kipujen keskelle, vaan sinä ojennat käteesi, kosketat, parannat, vapautat. Me tuomme nämä ystävät sun eteesi tänään. Me kiitämme siitä, että tämän seurakunnan keskellä, Herra, sinä kosketat seurakuntalaisia voimallisella tavalla. Kiitos parantavasta voimasta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isä. Ja kiitos siitä, että me saamme kuulla ihania kiitosaiheita, jotka tulevat, kun Herra sinä olet ilmestynyt ja koskettanut ja vapauttanut Jeesus. Kiitos tämä parantava Kristus astuu aivan kuin uudella tavalla tämän rukoushuoneen tai seurakunnan eteen. Me vain toteamme, kuinka mahtava, suuri, väkevä, rajoittamaton Herra sinä olet tänään, tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Amen.